No niin, täällä on, me ollaan Effi-ständillä täällä tota Tolsi Preississä, täällä on nuori mies paikalla ja sulla on aloite käsissä. Mikäs tää aloite on? Tää on kansalaisaloite tekijäoikeuslain järkevöittämiseksi. Siinä on nykyään aika pahoja epäkohtia, kuten ne satojen tuhansien eurojen vahingonkorvausvaatimukset, mikä käytännössä pistää henkilön elinikäiseen velkavankeuteen. Okei. Ja sitten tää aloite myöskin parantaisi freelancereiden ja taiteilijoiden oikeuksia ja toisi niiden sopimuksiin tämmöisen kohtuullisuusvaatimuksia. Mikäs niissä on kohtuutonta nykyään? No esimerkiksi freelancereiden tuotoksia alettiin jakamaan näiden sanomalehtiyhtiöiden fuusioituessa koko kustannusyhtiölle, kun niitä tähän mennessä oli pitänyt maksaa niitä ainoastaan niin kuin yhden lehden käyttöön tulemisesta. Ja se nyt on muuttanut näitä näille journalisteille ja valokuvaajille maksettavia palkkioita sellaiseen suuntaan, että sillä ei juuri enää elä. Niin, tämä näyttelyn nimi on vissiin sellainen kuin tekijän väli oikeudella. Mitäs tämä näyttely sulle kertoo? Onko sä itse käynyt katsomassa taideteoksia jo? Olen käynyt katsomassa, ihan hieno näyttely, näkemisen arvoinen. Täällä on Suomen nykytaiteilijoiden huippuja kuvannut erilaisia rikoksia, mitkä on verrattavissa yhden musiikkikappaleen lataamiseen internetistä luvattomasti. No minkälaisia rikoksia näitä tällaista on? No sieltä löytyy pahoinpitelyä, kansanryhmän kiihottamista, sisäpiiritiedon välittämistä, kuoleman tuottamusta, seksuaalipalvelujen ostaminen alaikäisiltä ja näin edelleen. Mitkä mun mielestä kyllä kaikki kuulostaa aika paljon pahemmalta rikokselta kuin joku yhden musiikkikappaleen lataminen. Tässä mun mielestä ollaan menty se kohtuullisuuden ohi. Eli hoitaan kohtuutta? Joo. Selvä. Sano vielä kameralle nimiä, mistä sä oot. Joo. Nimi on Rauh Plomner. Mä oon Pirattipuolueen Helsingin puheenjohtaja ja oon Helsingistä. Selvä peli. Tsemppiä kampanja. Kiitos.